Aikataulun mukaan Olympiastadionilla pitäisi olla alkamassa 800 metrin juoksun finaalin, vai mitä, Raimo Javode? Kyllä se alkaa tässä pikapuoliin. Tässä vielä tällä hetkellä katsotaan tilannetta. 800 metrin juoksijat ovat tulleet jo tuohon lähtöpaikan tuntumaan. Kävelevät siinä kaikessa rauhassa edes takaisin. Ja täällä tällä hetkellä on kilpailussa käynnissä siis ainoastaan naisten viisiottelun korkeushyppy. Tämän 800 metrin finaalin jälkeen hän on sitten vielä 400 metrin aitajuoksussa finaali. Ja sitten 800 metriä, johon mukaan... Aikataulun mukaan Olympiastadionilla pitäisi olla alkamassa 800 metrin juoksun finaalin, vai mitä, Raimo Javode? Kyllä se alkaa tässä pikapuoliin. Tässä vielä tällä hetkellä katsotaan tilannetta. 800 metrin juoksijat ovat tulleet jo tuohon lähtöpaikan tuntumaan. Kävelevät siinä kaikessa rauhassa edes takaisin. Ja täällä tällä hetkellä on kilpailussa käynnissä siis ainoastaan naisten viisiottelun korkeushyppy. Tämän 800 metrin finaalin jälkeen hän on sitten vielä 400 metrin aitajuoksussa finaali. Ja sitten 800 metriä, johon mukaan on kelpuutettu. Mukava sinänsä Rick Wallhuter, maailman tilastojen kärkimies. 1.44.8 juossut ja täällä voitti eräänsä helposti 1.46.72 pientä tönimistä takakaarteessa 200 metrin kohdalla. Ja siellä Jamaikan Newton joutui rutistuksi, mutta tämä Arthur Wintia, erittäin kovasti muistuttava juoksija, ei tällä kertaa saanut tilaisuuttaan, vaan putosi, sillä kun Wallhuter oli diskattu, tekivät amerikkalaiset aivan oikein protestin ja sanoivat, että kyllähän niitä Suomi-Ruotsi-maaottelussakin niitä tönimisiä sattuu, eikä siellä tuomarit niin pienillä puhaltele pilliin, ja kun todettiin vielä kaiken lisäksi, että tätä tönimistä oli ollut arvostelemassa nainen, joka tietysti katsoi, että nyt siinä on tuupittu vähän liikaakin, eikä ehkä liikaa miesmäisiä otteita, niin todettiin, että antaa Rick Wallhuterin tulla mukaan, ja kyllä minusta se töniminen oli sellainen, että tässä oli voitto urheilulle. Mukana ovat Carlo Grippo, maailmantilaston kärkimiehet muutenkin, sillä siellä ovat Rick Wallhuterin lisäksi kakkonen Ivo Van Damme Belgiasta, Alberto Juan Torena Kuubasta, Carlo Grippo Italiasta. Nämä neljä maailmantilaston kärkimiestä ovat mukana, ja sitten Luciano Susan, Euroopan mestari Jugoslaviassa, häntäkään ei pidä unohtaa. Ja sitten siellä onkin aivan kuin pistenä iin päällä sellainen kermakakkupoika Intiasta, Siram Singh, aivan kuin vahingossa mukaan päässyt omassa erässään 4.1.46.42. Carlo Grippo, maailman tilastossa siis nelonen, täällä omassa erässään toinen 1.46.95. Saksan liittotasavallan Philipp Ulbeck, 1.47.18 oli hänen aikansa. Ivo Van Damme, joka joutuu pistämään parhaimpansa, oli edessään silti vain toinen, 1.46 tasan, on juossut sekunnin kymmenystä paremmin. Ja sitten Kuuban pitkä Alberto Juan Torena, maailmantilaston kolmonen, täällä edessään ensimmäinen, 1.45.88. Edäs kultamitalin tavoittelijoita Wallhusterin kanssa, mutta unohtaa ei sovi Belgian Ivo Van Dammea, joka on elänyt vain tätä hetkeä varten. Ja nyt kun kello on 23.15 ja paikallisella stadionilla 6 tuntia vähemmän, on 800 metrin finaali juuri parhaillaan tulossa. Siram Singh, yllätyskortti, omassa erässään 4.1.46.42. Pörttelypuvut lentävät, jokainen ottaa omat radat ja stadion sähköistyy. Täällä on tupa täynnä väkeä, kaikki haluavat nähdä tämän erään juoksujen kuninkuusmatkoista. Ei niinkään matkansa tai aikansa puolesta, vaan ennen kaikkea osanottajiensa värikkyyden ja sen sähinen ja sähkön vuoksi, mitä tässä kilpailussa nähdään. Ja kuten eilen jo juttelimme, on tilanne se, että tässä juoksussa saattaa vielä käydä niin, että tässä juostaan alusta lähtien yhtä rataa. Ja silloinhan siinä on väriä ja tunnelmaa ja siinä katsotaan, kenen kyynärpäät kestävät. Luciano Susan juoksee 7. rataa. Hän oli omassa edessään 3.1.47.03. Sijoitus on hänelle epätavallisen heikko, mutta hänkin tähtää kohti kultamitalia. Steven Owetti juoksi erittäin kevyesti, juoksi muuallakin kuin Saarijärvellä ja juoksi Suomessa. Ja häntä pidetään myöskin erittäin hyvänä vaarallisena tekijänä EM-hopeaa. Ja hän on näyttänyt kantapäitä itselleen Markku Taskiselle, joka nyt on sivussa sitten näistä kekkereistä. Hän oli omassa edessään 3.1.46.14 ajalla. Jos tässä nyt ruvetaan sitten tekemään niin jo
Mantereelta ja Alberto Juan Torena ja Rick Bollutter uudelta Mantereelta, mutta kaikki eri maista ovat ne suuret suosikit. Sen sijaan Italian Carlo Grippo, Saksan liittotasavallan Willy Wühlbeck, Belgian Ivo van Damme, tai mikseipä myös Intian Shyam Singh. Kukaan heistä ei ole vailla mahdollisuuksia. Monet varmasti mielellään näkisivät myöskin Ivo van Dammin parhaimmillaan, mutta en ole koskaan luottanut hänen kirikykyynsä. Mene ja tiedä, olenko sitten väärässä tai oikeassa, tämä nähdään hetken kuluttua. Miehet ovat hieman hermostusta odoittain omien lähtötelineettensä takana, ja nyt ollaan valmiina lähtemään. Grippo Italia, Wühlbeck, Saksan liittotasavalta, Van Damme, Belgia, pistooli koholla, Goldhunter, USA, Quanturena, Kuuba, Sing, Intia, Susan, Jugoslavia, Lowes, Iso-Britannia, laukauspapasta, tasainen lähtökiihdytys, ja yleisö elää mukana. Erittäin hyvin lähtee Grippo sisärajalta. Wühlbeck hieman kankeammin hänen edessään. Juan Torena ei pidä kiirettä. Sing kiirehtii jo karkuun. Rick Bollhuter vetää elämänsä hienoimmassa juoksussa ehkä tänään, vai onko se hänen juoksussa 200 metriä juoksu 600 matkaa. Ja Rick Bollhuter johtaa. Juan Torena ottaa aivan rauhallisesti harppoisten pitkin askelin. Alberto Juan Torena, Rick Bollhuter hänen takanaan. Ivo van Damme, Willy Wühlbeck, ja missä on italialainen, on jo jäänyt niin Sing. Tulee omalle radalle Luciano Susan, häneltä tarvittaisi hirvittävää kirjaa, nyt tulee Steven Owens, mutta johtoon menee Alberto Juan Torena Kuubasta, takana Rick Bollhuter, ja sitten Sing, tuo kirjoittamaton sinipaitainen ehti, painaa kärkeen, viimeinen kierros alkaa, 50-85 väliaika, Sing, Juan Torena, Bollhuter, 350 metriä matkaa maaliin, Wühlbeck, Ivo van Damme, ja sitten missä Susan toiseksi viimeisenä, hän jo jää. Tuleeko vielä sieltä? Owens on siellä edellä ja sen jälkeen italialainen on jo pudonnut paasti 10 metriä. Alberto Juan Torena vetää pitkällä kauniilla askella 200 metriä matkaa maaliin. Nyt sieltä tulee Bollhuter näiden kahden kamppailuka. Tämä on Ivo van Damme kolmantena. Missä on Susan? Hän on jo pudonnut. Ei ole voimia. Willy Wühlbeck neljäntenä. Sing on pudonnut neljänneksi. Alberto Juan Torena johtaa. Bollhuter tulee hänen rinnalle. Ivo van Damme kolmantena. Neljäntenä Willy Wühlbeck. Viidentenä Susan, joka alkaa nousta. Hirvittävä kiri Susanilla ja vieressään on sitten Owens ja Sing ja Italia. Italialainen jäänyt loppusuoren hirvittävää taistelua, mutta voimakas, mahtava. Alberto Juan Torena tulee, Nick Bollhuter kangetuinen vieressä menee Ivo van Damme ohi. Voittaja on Alberto Juan Torena toisena, van Damme kolmantena, Bollhuter neljäs ja Wühlbeck viides, Owens kuudes, Sing seitsemän, Susan kahdeksan, Carlo Grippo. Näin miehet maalissa, 1.43 ja 47 oli tämä sisääntulo ja se merkitsee sitä 1.43.47, että uusi olympiaennätys, uusi maailman ennätys on syntynyt. 1.43.47 Alberto Juan Torena Kuubasta. Kun kuubalaiset yleisurheilijat vierailivat Helsingissä, heidän johtajansa kertoi, että heidän yleisurheilussa suurimpia pulmia on, minkä matkan Juan Torena valitsee Montrealissa, juokseeko hän 400 vai 800 metriä. Juan Torena valitsi tämän 800 metriä ja niin tästä 3. joulukuuta 1951 Santiago de Cubassa syntynyt nuori mies voitti kultaa ja teki myös uuden maailman ennätykset. Hän aloitti muuten uransa koripalloilijana. Koripalloilusta joku kykyjen metsästäjä valmentaja löysi hänet, vei testijuoksuun. Ja vuonna 1971 hän juoksi jo ratakierroksen 51 sekuntiin. Vuotta myöhemmin hänen ennätyksensä oli 48.2 ja tuolla Münchenin kisoissa 4 vuotta sitten hän putosi toisissa semifinaaleissa viidenneksi ja hänet pudotti sieltä Markku Kukkoaho. Nyt on mies kultapallilla ja hän on tähdännyt nimenomaan myös tähän maailmanennätykseen. Hän totesi, että helpompaa on juosta Marcello Fiasconaron maailmanennätys nurin kuin tuo 400 metrin maailmanennätys. Ilmeisesti hänen juoksunsa oli vahvaa. Hän meni takasuorella kärkeen ja tämä voimakas isokokoinen kuubalainen sulki vielä syliinsä kaikki muut kilpailijat, paitsi Rick Bollhuisterin, joka murtuneena poistui täältä. Tämä oli hänelle, olisi ollut unelma juoksu, mutta hän kangistui noin 10 metriä ennen maalia, jolloin vielä Ivo van Damme pääsi hänen ohitseen. Alberto Juan Torena voitti 2 metrillä, Ivo van Damme Belgiasta toisena. Ja kolmanneksi sitten Rick Bollhuister, tuo pieni, sinnikäs amerikkalainen. Valitettavasti sanoisin, että Rick Bollhuisterin paras matka on 1000 metriä, niin kummalliselta kuin sen tuntuukin. 1000 metrillä hän on aivan lyömätön kaveri. Mutta Alberto Juan Torena on sitten näitä tulevaisuudessa.
tulevaisuuden miehiä hänkin. Ne 400 metriä on varmasti se matki, jolla hän osallistuu myös. On todettava, että myöskin Luciano Susan, Jugoslavian Euroopan mestari ja 800 metrin ylpeys, ei kyllä päästänyt mitään kiriherkkyyttä. Hän jäi jo ensimmäisellä kierroksella niin paljon, mutta silloin kun maailmanennätystä ollaan tekemässä, siinä täytyy olla mukana kyllä, sinne ei saa jättää monia kymmeniä metriä. Steven Owet oli myöskin melkoisen vaisu esitys, mutta maailmanennätys juoksussa toiset ovat parempia joillekin. On tämä hyvä päivä, joillekin vähän huonompi päivä. Tämä päivä oli Alberto Juan Torrenan 800 metrin areenalla. Mutta sen sanon, että vuonna 1972 syksyn kunnossaan Pekka Vasala muuten olisi pistänyt kovasti kampoihin. Ei se nyt olisi tarvinnut olla mikään olympia-areena, sillä Pekka Vasalan 800 metrin juoksut olivat silloin kyllä komeaa nähtävää. Ja vastusten puutteessa jäi maailmanennätys tekemättä. Valotaululla syttyy ja sammuu Alberto Juan Torrenan aika 1.43.50. Uusi olympiaennätys, uusi maailmanennätys ja yleisö osoittaa jatkuvasti tälle tulokselle suosiotaan. Mutta luulen, että tuossa meidän yläpuolellamme pienen matkan päässä radioselostamossa täällä selostajien penkillä on myös yksi iloinen mies, joka ei ole Kuubasta ja hän on Belgian Roger Moon, joka on osallistunut Ivo van Dammin valmentamiseen. Ja myöskin 800 metrin juoksuun, ellei nyt joku sattuisi tietämään, oli maailmanennätysmies aikanaan melkoisen kauan. 7 vuotta, mutta vielä kauemmin hänen aikansa pysyi Belgian ennätyksenä. Se pysyi näet peräti 21 vuotta Belgian ennätyksenä, ennen kuin Ivo van Damme viime vuonna juoksi sen nurin. Hän oli myöskin samanlainen kaveri tietyllä tavalla kuin Ivo van Damme. Häneltä jäi se kaikkein suurin mitali saavuttamatta ja olympiakulta. Ja suurkilpailussa Roger Mons, eli Roger Mons, oli kyllä melkoisen epäonninen kaveri, kun vertaa hänen karriariaan, että hän omana aikanaan oli eittämättä maailman paras 800 metrin juoksija aikojen perusteella. Ivo van Damme on syntynyt 21. helmikuuta 1954, joten hänellä on ikää vasta 22 vuotta. 1973 hän juoksi 800 metriä 1.48.2, 1974 1.50.8 ja viime vuonna 1.45.3 ja nyt on päädytty näihin lukemiin. Tämän matkan maailmanennätysmies John Aki Pua oli tästä kilpailusta poissa. Tällaista tulosta saattoi jo kyllä ajatella myös välierien perusteella. Ja oli mukava, että tuo eilinen jupakkakin selvitettiin varmasti urheilullisin perustein. Ja Paul Juter pääsi mukaan tähän finaaliin, missä hänet aluksi yritettiin tipauttaa. Ja sitten on alkamassa illan viimeinen finaali, ja se on 400 metrin aitajuoksu, jossa siis maailmanennätys on Aki Puuan 47.82. Ja vähän kaikki muutkin ennätykset taitaa olla. Siinä on olympiaennätyskin. Ennätyskin mukana, minä tuossa jo sotkin äsken Aki Puua tuohon äskeisenkin juoksuun ajatuksissani. Mutta mennäänpä nyt tosiaan tähän 400 metrin aitajuoksuun, jossa on mukana todella kova porukka. Siinä on sisäradalla Mike Sain, USA. Hän juoksi täällä 49.90 ja voitti eräänsä. Toinen rata, Janko Pratanov, Bulgaria, 50.11. Hän oli tuossa samassa erässä kolmas. Toinen siinä oli Portugalin José Carvalho, joka juoksi 49.97. Neljäs rata, tämän ajan maailman kärkimies tältä vuodelta, Edwin Moses, USA. Hän juoksi täällä 48.29 ja voitti eräänsä. Niin, hän juoksi samalla myöskin maailmantilaston kärkiajan. Jos tuossa sen verran, kun aitoja asetellaan paikalleen, niin sanotaan äkkiä nuo 800 metrin tulokset. Ja nyt täytyy sitten kynän sauhuta, joka haluaa nämä ottaa ylös, sillä sanon ne melko nopeasti. Luen ne kyllä sitten joskus myötä yön kulussa.
ensimmäinen kultaa. Alberto Juan Torena, 1.43.56 olympia ja maailman ennätys. Toinen Ivo Van Damme, Belgia, 1.43.86. Toinen, kolmas ja bronssia Dick Wallhüter, USA. Siis Rick Wallhüter, USA, 1.44.12. Neljäs Billy Wühlbeck, Saksan liittotasavalta, 1.45.26. Viides Steven Owet, Iso-Britannia, 1.45.44. Kuudes Luciano Susan, Jugoslavia, 1.45.75. Seitsemäs Singh, Intia, 1.45.77. Ja edellinen intialainen oli sitten näillä juoksumatkoilla neljäs Rooman finaalissa 1960. Ja arvatkaapa mikä miehen nimi oli, kun siellä niitä asukkaitakin siellä Intiassa on sen verran vähän. Hänen nimensä oli sattumalta Singh. Kahdeksas oli sitten Grippo, Italia, 1.48.39. Ja kun tästä joukosta äsken kaipasin yhtä miestä ja rupesin puhumaan Nakin puhuvasta, niin tarkoitin tietenkin, että joukosta oli poissa Mike Boyd ja ehkä joku toinenkin kenialainen, jotka olisivat saattaneet selvitä loppukilpailun ja tehdä pelin vielä jännemmäksi. Mike Boyd olisi ollut ennen näitä kisoja hyvin vahva kultamitalin tavoittelija. Nyt täällä jaetaan mitalleja oikein käytännössäkin. Seuraa seremonii protokollär. Ja kolme rittiä miestä astelee areenalle. Sitten menevät kiekon heiton kulta, hopea ja pronssimitalli miehet, jotka kuuluttaja pian esittelee. Kiekon heitonhan voitti Wilkin USA. Ja nyt hänen yleensä kaikuu koko stadion täyteiselle yleisölle. Ja käsi jää ilmaan heiluttaen punaisista veristelykuvista esiintyvä amerikkalainen. Yhdysvaltain Max Wilkin ottaa vastaan yleisön suosion osoitukset, puristaa kätensä nyrkkiin, panee sitten kädet puukkaan. Ja kakkostilalle hänen viereensä kohoaa Wolfgang Schmidt, DDR, 66-22. Samat seremoniat hänkin kumartaa oikealle ja vasemmalle eteen ja taakse. Ja sitten tulevat onnittelut, miehet kättelevät toisiaan. Kolmas ja bronssia John Powell, USA, 65-70. Nämä tulokset ovat jo valotaululla stadionin molemmissa päissä. Olympiatulen luona lippujen juurella ollaan valmiita nostamaan liput USA:n kansallislaulu. Niissä on tehty sellainen lyhyt, aivan määrämittainen sävellys ja sillä siisti. Alku on sellainen, kun se kyseisessä maassa esitetään ja lopussa tulee sitten sellainen kiekaus, että ei paremmasta väliä. Minusta tämä kyllä jollakin lailla on sellainen, kun nyt kerran pidetään näitä palkintojen jakoseremonioita, niin soitettaisiin sitten kunkin maan kansallislaulu juuri maan omalla tavalla, eikä sitä sitten päänneltäisi. Niin tässäkin kuului semmoinen oma kiekaus. Täällä muuten tämän palkintojen jakoseremonian aikana välähtelivät tuhannet salamavalot.
kaukaa katsomosta otetaan tilannekuvia ja tuokiokuvia palkintojen jaosta. Siinä poltettiin filmiä varmasti tuhansia ruutuja. Oli ikään kuin siellä olisi ollut pieni ilotulitus. Valonheittäjät palavat täällä, vaikka on vielä kirkas päivä. Kellohan on täällä vasta 17.30. Mutta nuo valonheittimien kirkkaat valot ovat tarpeen televisiokuvausta varten.